20. Aa, junan yläpuolella on yksi siinä sun vasemmalla puolella. Toikotta väärälle puolelle. Oikealla puolella siellä oli. En tiedä onko enää. Etu leppo parista. Joku on konnus kuulemma. It's coming. Mihin mä jäin? Sä jäit ilmaan seisoon. Jep! Tää molo. Se heitti mololla sua, sä jäit siihen pukaan. Sä olit joku vitu Superman, vittu. Mitä se on? Mun ei se taas vittu. Tapanoin mut vielä perään vittu. Tapan mut vielä vittu. On niinku Johannes. Pimeä tulee läpi joo. Pimeä. Ovi pimeä. Ui! Bombi tolla. Bombi. Ei oo haus. Vittu, nyt Johannes kyl pärisee. 55 HP balance. Tuolla ketu pitää vieressä. Ai saa. Molemmat low varma. Jees. Menee partsam. Nyt. Mitä? Olgari. Vieläkin Olgari huone. Ui! Siellä on ihan vitun low se. Mikä on? Ui! Talon kautta. Ei kerennyt. Kerkee. Samantien se defaultti vaan planttii. On mikä te... Fuck. Tän kyllä sniperi pyssy. Miks siitä? Ei vi. Next level taktik. Parhaat pistolit. Siis toi oli aika äkänen. Ja vittu on vieläkin yks tossa saatan suoralla. Mun ei tarvinnut ku varmistaa vaan. Mun moro! Mun moro! Homo! Nonii. Ei. B-l yks. B-l pommi. B-l toinen. Mitä sä teet siellä? Mitä? Mä ammuin.